tämä pysäyttäisi hänet. Mitä ihmettä tapahtuu? Minä en tiedä. En voi ymmärtää tätä. Tuotantonopeus laskee. No tee sitten jotain. Meidän on pantava touhuun vauhtia. Oi ei, kilti. Ei voi, ei rouva. Älkää koskeko, olkaa niin kilti. Älkää! Joo, kyllä pisti vähän nopeutta näihin hommiin. Öljynporauslautta. Kaikkien luontoa rakastavien pahinpainajan piikkilankaa. Mitä nää oikein niinkö... Onko tää joku ihme keskitysleiri? Öljyä tuossa mereessä. No öljymeri, niin. Öljynporauslautta, öljymeri. Siitä dimangit kassaa. Tässä Hugo saa ihan hyvät musiikitkin, pakko myöntää. Varsinkin se viimeisimpiä kenttiä, niin siinä on aivan hemmetin hyvä soundtrack. Missä tohtorit on. No te kyllä näette sitten jossain vaiheessa siitä dino krokotiili alas elämä taas kerran. Ettei varmasti lopu siitä smoothisti mennään. Sinäkin siinä vaan heittelet dynamiittia, eikä mikäkin ihminen. Eihän se edes ole ihminen. Mä en tiedä, mikä hattu noilla krokotiileilläkin oikein on päässä. Haluaisi itsellekin sen. Olisi ihan kiva. Tähän jo näin kesällä. Siitä. Elämä. Huppista. Nyt mentiin ylös. Ja se näyttäisi olevan engineer. Sinäkin vaan siellä hakkaat haulikolla. Ammut haulikolla minua päin. Hugo ei kiinnosta. Hugo vaan jatkaa. Mä en oikein osaa mitään, nää on sillä dö. Mennään tästä tälle. Oi oi! Kerkes lyyä pirulainen. Hugo konttaa, kun se jossain mitään muuta. Ui, TNT-stikin lähtee tommonen pieni räjähys, niin se näyttää ihan atomipommilta. Taas tämä kameran kanssa sähäläminen, voi hyvä. Tuiks. No, tuiks. Siitä timantti. Mites tämä? No, vaan jaa. Älä yhtään kuule rupee siinä Hugolle. Eikö kyllä moni muukaan rupee tälle yhtään. Mihin nää oikein timantitkin menneet? Mutta timantteja löytyy niitä joka nurkasta. Niin mihin ne menee? Ne menee varmaan Hugon omaan taskuun, kun se saa tästä palaakkaan. Eihän se muuten elä. Sitä paitsi se elää yksin tässä pelissä, niinku siellä huitsin Nevadassa. Siellä jotain saarella. Jännä saari. Hän on vanki tyrmässä. Minä painan tappaa kaikki. Pelastakseen Kiku-kansa. Niin tappaa kaikkia tai timantit itselle.
mitään muutakaan se huuko tekis. Muuta kuin käydä mehtässä ja lentää lentokoneella. Pelastaa huukoliina miljoona kertaa. Köyvenvedolla tai avaimilla. Mä taas sönkötän aivan omiani. Kyllä pitäis keskittyä tähän peliin, mutta kun tämähän on tämmönen rento pelailu, niin ei tarvi oikein keskittyä mihinkään. Tää on niinku tämmönen aivot narikkaa. Aivot narikkaan peli. Mene sinäkin sen jakarikkaan. Tää niinku Hugo sanoo kaikille, mene sinäkin siitä. Kohta mä tipun. Vai tipukko? Meleekin. Noi. Noi se vaan hoituu. Siitä taas. Näin. Turpaa vaan. Hugo ei jätä ketään lämpimäksi. Kaikki kylmäksi. Siitä. Taso läpi. 19 elämä. Ja terveysbonus. Ja ylimääräinen elämä ja jatketaan seuraavaan.